Alayo. Yo. Alayo. Yo. Alayo. Yo. Kaikki lähtee siitä, että sä tunnustat olevasi alkoholisti. Jaa, ainoastaan hyötykäyttäjä. Onko siinä sitten jotain vikkoa? On! Onhan, Tiina. Missä vitussa on klitoris? En mä halua tulla sun ja sun kavereiden väliin, kun hänet vaan koske viinaa. Kai sen tää keskikuraa voi. Ei. Lonkero on vaan aika. Ei mä pelkkää kiljua. Ei mitään. Mulla on viina! Minä en enää juo. Komissario Freeman, kummalla kädellä sä äsken runkkasit? Päästä irti! Minä olen Eino, ja alkoholisti! No lopeta se kittaaminen sit! Mä en halua! Mennään pistele sitten! Mennään!